Suomessa veronkanto on tehokasta, mutta ansiotuloverotus on kireä. Jo 2500 euron kuukausipalkalla 100 euron palkankorotuksesta maksetaan liki 50% veroja ja maksuja. Tästä summasta työnantaja maksaa reilusti yli 3000 euroa. Antti Rinteen hallitus ei tuo muutosta ansiotuloverotuksen suureen kuvaan. Sen sijaan hallitus on sitoutunut 75% työllisyystavoitteeseen. Keinoista ei tosin vielä ole tietoa. Niitä odotellessa.